Hei ja tervetuloa seuraamaan Erokusa 64 pelituokioita. Minä olen tämän juontajanne Erokusa 64 ja nyt me pelataan Donkey Kongia, vanhaa klassikkoa vuodelta 1981. Mikä erikoista tässä pelissä on se, että se oli ensin debyytti Mariolle ja Donkey Kongille, jonka me kaikki varmaan tunnemme jollain tavalla tai toisella. Ja peli julkaistiin alun perin kolikkopelinä ympäri pelihalleja, ja se myi paljon. Moni paljon silloin aikana, kun ei ollut vielä paljon konsolipelejä, vaan oli ainoastaan pelihalleja ja niiden omistajat, niin niitä tilattiin paljon, ja Nintendo sai sen takia paljon rahaa tästä pelistä, jolla ne sitten onnistui rakentamaan oman kotipelikonsolin, joka just on se meidän kuuluisa kenkälaatikko Nintendo Entertainment System, eli Nintendo 8-bittinen. Tämä tässä on versio sille, että tämä ei ole kolikkopelin versio, vaan tämä on 8-bittisversio. Ero siinä on se, että alkuperäisessä kolikkoversiossa oli 4 kenttää, mutta 8-bittisversiossa oli otettu pois se toinen niistä, kakkoskenttä oli poistettu, koska se ei vaan simppelisti mahtunut mukaan siihen kasettiin cartridgeille. Mutta ei siinä oikeastaan muuta eroa, paitsi että yksi kenttä puuttui, joten no, eiköhän tässä muuta kuin ruvetaan pelaamaan. Tässä on pelissä on 4 eri moodia pelata tätä peliä. On tää perus One Player Game A, joka on niinku sitä perus yhden pelaajan peliä vaan. Ja One Player Game B on sitten astetta vaikeampi. Ja Two Player Game A on että sä pelaat vuorotellen kaverin kanssa. Ja Two Player Game B on sitten vuorotellen kaverin kanssa pelaamista, paitsi että yhtä vaikea kuin tää B. Eli B on vaikeampi ja on helpompi. No mut eikö nyt aloiteta. No niin, eli tässä on ensimmäinen kenttä. Virallisesti tämän kentän nimi on 25 metriä, mutta tää kaveripiirissä kutsutaan tätä, mikä se on, tynnyrikentäksi, missä tynnyrit vierii. Idea on simppeli, täytyy vaan kiipeä tonne rakennuksen huipulle ja selviytyä hengissä ja päästä ylös sinne. Ja koska tää on niitä vanhoja pelejä, missä kosketus tappaa, tätä täytyy varoa noita tynnyreitä keinomilla hyvänsä. Ja yksi idea on vaan hypätä niiden yli tällä tavalla. Ja sitten vaan kiivetä tikkoja näin. Ja tämä taso on vasara, jonka voi ottaa ja voi tienata vähän lisäpisteitä lyömällä ne tynnyreit mäsäksi. Aina ongelma on, että ei pysty hyppimään tän vasaran kanssa eikä kiipeämään tikkaa, joten täytyy odottaa, että vaikutus lakkaa, jotta pystyy taas kiipeämään. No, siinä tulee tynnyri. Wow. Joskus ne tynnyrit voi tulla alas noin tikkaat pitkin, joten pitää olla varovainen. Ja näin päästi eka kenttä läpi. Ja nyt siirrytään kakkoskentälle. Tää tunnetaan noin 75 metriä, mutta kaveripiirissä tää on hissikenttä. Tossa on sateenvarjo. Se on oikeasti ihan hyödyttöä esine. Ainoa mitä se antaa on pisteitä, jos haluaa. Eli jos et vältä pisteet, niin älä välitä siitä sitten. Me varmaan tunnetaan Mario siitä, että se hyppii aika pitkiä loikkia ja kaikkea tollasia, mutta tässä pelissä, jos hyppää ja tippuu alas liian korkealta, niin kuolee heti. No niin, tässä kentässä Donkey Kong ei heitä tynnyreitä, vaan hän lähettää tollasia outoja tollasia pomppuhärveleitä. Ja ne aina pomppit samaan malliin mukaan. Täytyy vaan varoa niitä. Ja sit täällä on pari tulipallokaveri, jotka liikkuu vaan ympäri ja yrittää tehdä hankaloittaa mun elämäni jollain tavoin. No niin, nyt pitää olla tarkkana. Jei, päästiin tästä. Ja nyt tullaan kolmas kenttään, eli NS viimeisen kenttään. 100 metrin kenttä, eli pulttikenttä. Täälläkin on parit vasarat. Sitten täällä on erinäköisiä tulipallo-olentoja. Niillä on hännät ja ne vasta osa vaikeuttaa mun elämäni. Ideana on, tällä kerralla Donkey Kong ei muut kuin seisoo tossa keskellä. Ja no tietenkin Donkey Kong pitää varoa, ei saa mennä kosketusetäisyydelle. Tuo oli käsilaukku, se on sama systeemi kuin sen sateenvarjon kanssa, ettei tapahdu mitään, kun saa pisteet vaan. Ja oikeastaan idea on vaan ottaa nämä pultit kävelemään niitten yli ja ja sit kun ollaan viety kaikki pultit, niin siinä se. Ja sitten sit saatte nähdä mitä tapahtuu, jos mä nyt selviän tonne asti.
Miksikö hänen... Ja siinä. No niin, Donkey Kong tippuu alas. Ja Mario ja Pauline ovat reunited. No niin. Ja tietenkin, kuten me odottaa, nyt peli päättyy, mutta eipäs pääty, vaan se jatkuu uudestaan, niin kuin mä sanoin. Paitsi että vähän vaikeampana. No niin, nytten katsotaan, kuinka pitkälle päästään. Joo, tässä pelissä oikeasti voi liikkua tätä nopeammin, ja... Ja sit voi vaan... Tietenkin niissä vanhoissa Super Mario Bros. Peleissä hän täytyy juosta ja saada vauhtia. Ui! Näittekö nyt toi tynnyri lensi? Se meni tolleen siksakkimaisesti. Erittäin paha juttu. Nyt meni mun eka elämä. No, ei muuta kuin uudestaan vaan. Koitetaan nyt ainakin siihen asti, kunnes tulee game over tai jotain. Noin. Oi, taas mä lankesin samaan juttuun, helvetti. No. Donkey Kong se vaan heittelee tynnyreet siellä ylhäältä. Siis kattokaa mitä se heittelee, niin se pudottaa ton niinku suoraan alas. Jos mä olisin pysynyt paikalla, niin mä olisin niinku jäänyt ton tynnyrin alle. Niin mä en voi myöskään jäädä oikein odottelemaan sinne alas, koska noi tulipallokaverit jäis vähän sinne... Jää sinne niinku hankaloimaan mun elämääni, ja mun pitää oikeasti mennä. Ne tulipallot varmaan lisätti siihen motivoimaan menemästä eteenpäin. No niin, me päästiin kenttään läpi. Ja nyt me tullaan taas kakkoskentälle. Ja nyt hypätään hissiin. Muuten tässä hississä ei saa seistä liian kauan. Jos jää tonne, niin jää jumiin ja sit kuolee. No, mutta tää on yksi hyvä tapa päästä tää kenttä nopeasti läpi, hyppää tänne vaan. Oi. Ai, toi oli paha moka. Näin käy joskus. Anyways, ei mut kun jatketaan taas. Toi tulipallo yrittää hankaloida mun elämääni. Tunnu alas, hyvä, mene alas, pysy siellä. Niin että mä voinkin hypätä tähän ylös. Täällä ei oo vasaroit katsos. Nyt hypätään ylös tänne. Totes ehdin. Joo, ehdin, wow. No niin. Ja nyt vikakenttä. Revitään pultit noista kerroksista. Otetaan tällä kertaa näin. Niin, että yli voi kävellä kerran vaan, mutta sen jälkeen, niin kuin varmaan arvelette, että jos kävelee tai yrittää kävellä sitä ohi taas, niin kuolee. Odotellaan, jos toi tulipallo on riittävä aivokääpä, että se tulee alas tikkoit. Jos ei, niin... Ei, se on riittävä viisas, se tietää, että mä oon vaara. No siinä se nyt on. Oi, se tulee takas. Oi, mä en saanut sitä. No niin, nyt... Mitä hemmettiin? Se lähti yhtäkkiä alas. No onneksi ei ne taidakaan olla niin viisaat kuin mä luulin. No nyt otetaan ton viimeinen pultti ja se siinä. Ja taas kerran mentiin läpi. No niin, ehkä aika jättää tämä peli tähän. Erokkuussa 64 kiittää ja kuittaa. Ja me nähdään ensi kerralla. Moi!